Yksi joululahja tuli jälkijunassa. Mitäköhän tämä paketti sisältää? No minä tiedän kyllä. Se sisältää jousiaihioita, mutta en tiedä mitä puumateriaalia se on. Yksi henkilö lähetti sen minulle lahjaksi, koska minä olin räjäyttänyt varmaan riittävän monta huonompaa jousiaihiota, niin hän ajatteli, että pitäisi sille nyt joku parempi jousiaihio hommata. Katsotaan. Mitä täällä on? Oho. Täällähän on 2 eri puuta. Onko 3? Se sanoo, että lähettää minulle lähettää minulle paremman jousiaihio, mutta täällä on 3 eri aihiota. Onkin mielenkiintoista, että mitähän puuta ne on. Mutta kyllä on komeita. Minäpä nyt on 3 kivan pituista aihiota. Mikähän tämä on, jos se on tumma sydänpuu. Tuommoinen syvä uurteinen on tuo. Veikkaisin jalavaa. En ole kyllä paljon opiskellut näitä hienompia puulajeja. Mikähän tää on? Tässä on tämmönen sileempi kuori. Aikamoinen. Erottuu kyllä niin selkeästi nuo vuosilustot, että saarni on varmaan kyseessä. Tästä tämä 3. Tämäkin on aika sileä pintainen. Ehkä vaahtera tulisi ekana mieleen. Niin siinä lukeekin. Vanhaa vuosimallia 2016. No nyt on melkoiset aihiot. Kiitokset vaan sille henkilölle, joka nämä lähetti.